Moi vaan kaikille meikäläneet ja tervetuloa tän aivan älyttömän mahtavan Hunger Games-osan pariin. Toivottavasti te tykkäätte tästä videosta. Tää video oikeasti ansaitsee teidän tykkäykset. Toivottavasti katsotte loppuun asti ja koitetaan saada tälle videolle 25 tykkäystä. Me fightattiin tässä matsissa useampia tiimejä. Vedettiin ihan hullu fightti siihen loppuun deathmatchissa. Ja muutenkin puhuttiin koko ajan aika lailla niin kaikkea mukavaa ja väliin vähän vähemmän mukavaa, koska no, ei mulla koko ajan kaikkea kivaa sanottavaa. Mutta ei se mitään. Mun puolesta, sitten kun te tykännyt, kattokaa tämä video, kattokaa ihan loppuun asti. Tää on todellakin sen arvoinen, mä lupaan teille. Ja jos te ette tykkää tästä videosta, niin liketkää silti, koska mä oon sitä mieltä, että tää on näin mahtava video. Joten me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Ciao. No team, please. Fair for everyone. Moi vaan kaikille meikäläinöet, ja tosiaan tervetuloa Hunger Gameseen pariin. Nyt pelataan Alaskan villagessa yksi matsi tätä, ja otetaan tää chesti. Toivotaan, että me saadaan jotain siistiä. Esimerkiksi tämmönen baked potato. Aika siistiä. Ja... Joo! Saatiin ihan hyvät armorit heti alkuun. Okei, mä vähän pelkään ehkä, että mä kuolen tässä, mutta tavallaan mun ei tarvi pelätä tarvius. Mä kuolen ihan just. Lel. En kuolekaan, se lähti pois. Mennään tappaa nää. Täällä on parempi ase kuin mulla, joten niin, tää on vörtti. Juosta. Okei, näitä on monta. Näitä on oikeesti aika monta. Vitsi mikä rollback käys. Baked potato naamaan. Ja toivotaan, että... No ei nyt mee hakee mitään ihan älyttömän hyvää täältä. Tää on kolmen tiimi, hei. Taas tiimejä. Taas. Oh, me ollaan pilvessä. Pitäisikö muuttaa Aki details? Clouds off. Yes. Nähdään jotain. Moikka! Mä en oikeesti halua kuolla näille. Ei nyt juosta. Mä olisin voinut fightaa, mutta se olisi ollut vaan tyhmää. Se olisi ollut vaan tosi tyhmää. Toi on tier 2 tuossa alhaalla, toivottavasti ne ei tajua tästä. Ou, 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 ou. Okei, mä rollbackkelin koko ajan. Aika ärsyttävä. Okei, syödän tää. Okei, sieltä tulee joku chain fulli. Mä toivon, että mä en joudu fightaa sitä. Niin toivon, että mä en joudu fightaa sitä. Okei, täällä olisi ollut parempi kypärä. Otetaan se. Vedetään noin. Ei, me saatukaan nyt kenkiä. Mä luulin, että ne oli siinä maassa. Arg. En mä tiedä, mitä mä ajattelin. Ja meillä on 2 ironia, joten me tavallaan voitais antaa noitten olla ja lähteä midiin itse. Tai itse asiassa se riittää, että me mennään vaan tähän. Sitten me tehdään se. Me tehdään just se. Raaka pihvi nassuun. Joo, tosiaan me pelaillaan Churchain 1.6K-packillä. Eli... Joo. No en mä tiedä, mitä mä selitän siitä, mutta siis... Joo, tää on ihan hieno pack. Mä ajattelin, että testaan nyt tätä tän videon ajan. Tää on varmaan lootattukin jo. Me ihan turhaan meen tänne, mutta... Kannattaa aina käydä kattomassa. Syödään tää baked potato, koska tässä on joku alhaalla. Ihan varmasti oli. Mä näin niin mitäkin tuolla menee, no niin. That's my boy. Sieltä tulee toinen. On tiimi. Yes. Toi Alex lähti pois, joten se ei tuu cleanaa. Mä voin vaan mennä tänne ja... Toivottavasti backstabää tätä. Okei, se tajus.
Okei, sieltä tulee toinen tyyppi. Taas. Onks tää oikeesti joku kolmen tiimi? Vitsi, mä oon suolinen, jos tässä on taas tiimi menossa. Jos tässä on semmoista teamfightit taas tulossa tästä. Okei, joku kuoli tässä. Toivottavasti mä raan arveita. En saan. Okei, no. Heitetään tosta noin ikonat päälle. Tää oli itse asiassa se tiimaaja. Joo. Tässä on tää toinen osa siitä sen tiimistä. Moi. Noi löi toisiaan just. Ja ne on vielä tiimi. Aika kamala, mitkä teamfightit. Mut onneksi mä tapoin yhden niitten tiimistä, niin ne ei silleen oo kovin... Okei. Tää on aika paha tilanne mulle silti. Koska näillä on kolmas teammeitti, mä tiedän sen. Mä oon ihan varma siitä. Noniin, sit poispäin. Sieltä tulee teammeittei lisää. Tässä on joku tyyppi. Okei, noin. Okei, kukaan ei tainnut tulla perään. Joten me voidaan vetää toi kaple tästä nassuun. Okei, pitäskö? Mä en tavallaan tiedä, koska siis... Okei, tuolla on kaple kanssa, se vetää sen. How foolish. Apple. Okei, vois crackkee. Mä yritän ihan liian kovaa siis. Okei, siellä on timantti. Jaaakka! Joo, ehkä mä en fightaa tätä vielä. Au, mulla on puoli HP. Lol. Hui. Mä luulin, että mä huppasin siitä silleen vammaisesti ja kuolen, mutta... Heistä. Kiitti, kun annat mulle arroveita. Mä niinku otan ton tiimiläisiä vaan yks kerrallaan pois. Mä vaan napsin niitä, sä naps. No niin, ja sit vedetään viikko, ja sit naps, ja sit vedetään taas viikko, ja sit naps. Ai ai. Arroit! Ei! Ei mun... Jotain jäi siihen, mä en tiedä itseasiassa mitä mä pudotin. Haa. Mä en yhtään ajatellut, että se juoksee vieläkin mun perässä, mutta... Joo, no me saatiin meidän arvit. Regenataan, mä jaksan kyllä juosta, ei siinä. Otetaan tosta, oho, no mä en tehty ole kypärällä kyllä mitään, mutta... Okei, okay. Arvi. Ei saatu, okei. Okay. Se sinne pystyy vaan. Mä oon ihan valmis itseasiassa nyt fightaa jo, että tuu vaan. Oh god, come on. Sulla on... Nimi, jota on matkittu B-boy-tyypiltä. Mikä sen nimi on? B-boy QG. Teikö tämmönen? Come on, mä katsoin sen videon just itseasiassa äsken. Joten niinku... Wow. Ehkä mä en syö tätä kaplea vielä, mun on ihan turha itseasiassa vetääkään sitä. Okei, sieltä tuli kaple. Heitään sinne kaikki turha. Mitä me ei oikeastaan tarvita? Me ei oikeastaan tarvita mitään, meillä on stäkki fethereitäkin. Joo. Meillä kyllä keppejä jo. Pitäis käydä katkoksi täällä. Okei, okay. No sieltä tulee tyyppi. Mä en tiedä tajus, kun se kattoo sitä chestiä, minkä mä... Jee, ei! Se saa iron fullit sieltä, jos se haluu, come on! Come on, sä tulit vaan backstabba, toi oli ihan epäreilu. Oh my god, puol HP. Siis mulla on ollut ihan sikan monta puolen HPn tilannetta tällä serverillä nyt. 60 sekkaa deathmatchiin, toi oli tavallaan ihan vörtti fightti.
Mut siis tavallaan toisaalta ei, koska mulla on aika lovi nytte. Jos joku tulee selkään, niin mulla on aika dude. Mut toivottavasti ei. Ei tuu. Ja meidän pitää itse asiassa pitää toi rodi, koska me tarvitaan sitä. Voitais itse asiassa ottaa toi kultainen porkkana tohon vaan. Mennään midi ja tehdään meille tuota lisää nuolia. En mä silleen tarvite, mutta otetaan itse asiassa toi bovikin tosta yhdistetään sen meidän bovin kanssa. Joo, en mä silleen tarvii noita arroveita, mutta onhan se ihan kiva, että on backupia kummiskin. Okei, no on tiimi. Ihan oikeesti, mitkä tiimimähinät? Oho. Oho. Wow, ihan oikeesti. Nää on tiimi. Hei, mä tiedän sun salaisuuden. Mä tiedän, että ootte tiimi. Älä yritä esittää, ihan oikeesti. Oh my god! Mikä toppo? Herranjumala! GG! Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, hei jättäkää tykkäsit. Tilatkaa kanavissa, ette sitä vielä tehnyt. Mennään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Moikkelis, moi ja näkemiin!